Tervetuloa Le Courtiin, upeaan kiinteistöön, joka on täynnä historiaa ja arkkitehtoninen loisto. Kun lähdemme tälle äänikierrokselle, tutkitaan kiehtovaa tarinaa tämän upean kartanon takana. Ulkoisesti Le Courtin arkkitehtoninen tyyli heijastelee palladialaista vaikutteita ja sen julkisivu on valmistettu kylpykivestä. Astu sisään ja uppoudut kreikkalaisen herätyksen sisustukseen. Koristeltu hienolla 90-luvun sisustuksella, joka on kestänyt kokeen aikaa, joten se on lumoava tila tapahtumille ja häille. Suuri sali tervehtii sinua loistollaan, jossa on upea kaksinkertainen portaikko ja alkuperäiset ja ainutlaatuiset piippuurut. Rakkaudella entisöity viime vuosina ja edelleen resonoivia melodioita tämä päivä. Tilan alkuperä juontaa juurensa 1800-luvulle, jolloin se oli jonka on rakentanut Smithin perhe, Bristolin vaikutusvaltaiset hahmot kaupallisilla ja poliittisilla aloilla. Tunnettu arkkitehti Thomas Hopper lainasi visionsa Le Courtille, esittelee suunnittelussaan uusklassista ylellisyyttä. Le Courtin historiaa kietoutuu eri omistajien kanssa, joista jokainen jättää lähtemättömän jäljen arkkitehtuurin evoluutio. Yksityisasuntona toimimisesta toipilaskodiksi sodan aikana tila on sopeutunut muuttuviin tarpeisiin, esittelysietokykyä kautta aikojen. Vaikka Somersetillä itsellään on monimutkainen historiallinen yhteys transatlanttista orjakauppaa, Le Courtilla ei ole suoraa yhdistys. Kuitenkin sen sijainti lähellä Bristolin kaltaisia satamia yhdistää sen tuon aikakauden kauppaan orjuutetut ihmiset ja tavarat. Koko ajan Le Court on ollut todistamassa yhteiskunnallisia muutoksia, sen tarkoitus kehittyy, mutta sen loisto kestää. Sen arkkitehtonisten ihmeiden lisäksi kartanon puutarhat, sisätilat ja yksityiskohdat tarjoavat kurkistuksen vauraiden perheiden elämään koristelisen halleja. Viime vuosina sen perintöä on pyritty kunnostettu ja mukautettu nykyaikaiseen käyttöön. Le-tuomioistuin isännöi toimistoja, konferensseja ja toimii hyväksyttynä paikkana siviilihäihin. Sen viehätys on herättänyt myös elokuvassa esiintyvien elokuvantekijöiden huomion suosittuja tuotantoja, kuten Dr. WHO ja Bridgerton. Kun päätämme matkamme, Le Court ei ole vain suuri kartano, mutta elävänä muistomerkkinä, joka kutoo yhteen menneisyyden tarinoita, arkkitehtoninen loisto ja kulttuurinen merkitys, kutsuva vierailijat kokevat Somersetin perinnön Englannissa.